Slice joulukalenteri luukku 2. No niin, nyt voimme jatkaa kuvaa ratsastusta. Ja sitten Bella voi ottaa vaikka... sinä voisit ottaa vaikka Topiaksen. Selvä. Käyn hakemassa Topiaksen. Hyvä. Ja sitten sinun pitää tulla tähän kohtaan. Juuri tähän kohtaan. Ja sitten voit niinkun... Sitten jaan vasta toisille hevosille. Onko selvä? Joo. Niin, Topias on siinä. Sitten Sofia voi ottaa... Sinä voit ottaa Ilman. Jemppuna voi ottaa Päivipeikon. Sitten Sanna voi ottaa Mustiksen. Sitten Sini voi ottaa toin... Julian. Ja sitten sinä voisit ottaa... Niin, Melina voi ottaa sitten vaikka... Väinön. Selvä. No niin, sitten tähän. Noin. Ja nyt kaikki voivat mennä sitten kentälle ja Irina on opettamassa teitä siellä. No niin, Hyvä. Hienosti menee kaikilla. Nytten voimme siirtyä tallitiloihin ja... Ja siis teidänhän ratsastuskoulu päättyy tähän. No, hei hei! Hei hei! Illalla. Äiti? No? Olitko se sinä? Juu, en ollut. Okei. Viittiks mennä kattoo? Joo, menen. Kiinni. Mitähän tämä sitten on?